päivää ja hyvää perjantaita ja tervetuloa seuraavan olutmaisteluvideon pariin. Tällä kertaa meillä on maistelussa Berlenbasser Weissbier vehnäolut. 4,5 volttinen ja sitten me tuolla aiemmin päivällä jo käytiin talon porukalla syömässä. Niin. Siinä mä sitten otin jo yhden pienen olmosoluen. Tätä on se toinen ollut mun perjantain maksimi on semmonen solutta. Enempää en oo tällä vuoksi jo. Voi juua. En oo, tää itse asiassa ensimmäinen alkoholipitoinen vehnäolut. On mä kerran aiemmin tainnut maistaa, mutta siitä on niin monta vuotta, että mä en muista miltä se maistuu. Tässä on ollut... Tässä helvettä on vähän omanlaisensa joku keskiverto-olueen verrattuna. Kyllä tää nyt... Laitetaan siinä sit vähän paljon. Kyllä tätä nyt sanotaan... Ei, joskus joo, mutta... On tää ihan silleen hyvä ja ihan juoma erilainen, mutta elämä on enempi mä oon tommosten niinku normaalia oluiden ystävä. Silleen on... Tai normaali, mä en aina vähän perjantaisin jo oluen, niin mä maistelen aina semmosia erikoisoluita. Nyt siis pitemmälle juonin, niin en osta toista kertaa tätä olutta. En ole varmasti. Ensimmäinen tuntuma oli tähän, niin kun mä videon alussa sanoin, että ihan mutta nyt tätä pitemmälle juon, niin ei herra iästäs. Mä oon juonut Bavarian arittoman vehnäalueen ja se on paljon parempaa nää. Tätä nyt juo, mutta en oo ehkä ite tämän makuun. Sitten mulla on semmonen ensi viikolla maistelussa semmonen liettualainen nelospintti ollut, niin se sitten menee ensi viikolla testiin. Tätä vielä pidemmälle jo, niin tää pian mahtuu jo pahalta tää on.
Ei siinä. Ensi kertaa sosiaalisesti. Moi.